Niin, hyvää huomenta kaikille. Ja tosiaankin tässä olisi tarkoitus nyt laittaa maailma ja Suomen talous kuntoon aika sutjakkaasti, mutta siitä huolimatta ajattelin aloittaa eräällä anekdootilla, joka tosin on kulunut ja huono, mutta kun nyt maanantai-aamu on, niin täytyy kuitenkin yrittää. Se on sellainen, että aina sille kuitenkin joku nauraa, näin olen kokenut. Ja kumma kyllä, että joko he eivät todellakaan ole kuulleet sitä, tai sitten he ovat kuten minä ja unohtavat kuulemansa. Oli siis niin, että presidentti Bill Clinton kävi Moskovassa ja tapasi Mikhail Gorbachevin, ja siitä on nyt pari vuosikymmentä, ja Bill Clinton sitten kysyi, että could you, Mikhail, perhaps describe to me the state of the Russian economy very briefly, like in one word or so? Ja Gorbachev mietti sitä ja sanoi, että good. No Clinton sitä pureskeli ajatuksissaan hetkisiä ja sanoi, well, Mikhail, could you perhaps elaborate just a little bit and tell me about the state of the Russian economy in, say, like two words or so? Gorbachev mietti ja sanoi, että not good. Ja no siinä se näkee. Mutta oli miten oli, niin tämä sopii tähän siinä mielessä, että ei tämä tilanne nyt oikein ole hyvä. Kyllähän maailmantalous menettelee, mutta Suomen osalta täytyneen sanoa, että kyllä meillä on ehkä nyt jonkunlainen ongelmien kasautuminen, joka tämä kevään kuluessa tulee askarruttamaan hallitustakin hyvin paljon. Mutta jos lähden liikkeelle tuosta maailmantaloudesta, niin sanoisin, että siellä on monta tällaista megatrendiä, johon voi tässä vain viitata. Yksi niistä on kehitys, jota kutsun sanalla iso murros, ja sillä tarkoitan sitä, että Kiina, Intia, monet muut Aasian maat, myös latinalainen Amerikka ovat ottamassa itselleen kuuluva rooli maailmantaloudessa, ovat avautumassa globalisaatiolle, ovat hyödyntämässä sen tarjoamia mahdollisuuksia, kasvavat erittäin ripeästi, nostavat miljoonia köyhiä ihmisiä paremman elintason olosuhteisiin. Kaikki tämä on maailmankin talouden kannalta myönteistä, koska nämä toimivat nyt maailmantalouden kasvun moottorina, mutta pulmana siinä on se, että tähän kehitykseen liittyy suurta painetta siihen, että globaalinen työnjako muuttuu erittäin nopeasti. Ja kehittyneille maille, mukaan lukien Suomelle, siitä syntyy suuria haasteita. Miten kehittää ja löytää itselleen nopeasti uusi rooli tässä muuttuvassa globaalissa työnjaossa? No toinen tällainen megatrendi on sitten tietysti teknologia, ennen kaikkea digitalisaatio. Ei nyt niin, että sillä puolella välttämättä tapahtuisi uusia suuria mullistuksia, mutta niin, että kestää vielä aikansa ennen kuin kaikki tuon digitalisaation tarjoamat mahdollisuudet on elinkeinoelämässä ja yhteiskunnassa hyödynnetty. Siitähän viimeksi pari päivää sitten Pekka Ala-Pietilä julkaisi raportin Suomessa, joka vaatii sitä, että Suomessa täytyy skarpata ja parantaa meidän omaa kykyämme hyödyntää ICT:n tarjoamia mahdollisuuksia. Ei ole kysymys kuitenkaan vain ICT:stä. Voi sanoa, että toinen mielenkiintoinen trendi on automatisaation uusi tuleminen teollisuusrobottien tehokkaamman käytön muodossa, joka jossain määrin ehkä vähentää alhaisten palkkojen kilpailukyvyn merkitystä kilpailukyvyn kannalta ja saattaa olla eduksi Suomen kaltaisten maiden kannalta. Merkittävä megatrendi on epäilemättä se, jota joskus kutsutaan nimellä finanssialisaatio, eli ajatus siitä, että maailmassa rahoitusjärjestelmä tänä päivänä on niin valtava, mitattiin sitä sitten taseen loppusummalla tai transaktioiden volyymillä, ja se on paitsi valtava kooltaan, niin se on hyvin nopealiikkeinen, monimutkainen, sofistikoitunut, dynaaminen, innovatiivinen ja haavoittuva, häiriöille altis, ja mehän elämme edelleen tuollaista globaalin finanssikriisin jälkimaininkeja, tuo globaali finanssikriisi, joka tulisi ilmi joskus syksyllä 2008 viimeistään. Voimme sanoa, että maailmassa on yhä enenevä ristiriita globaalin talouden ja kansallisen politiikan välillä. Jos otetaan vaikkapa ilmasto-ongelma tai miksei myöskin rahoitusjärjestelmän vakauteen liittyvät kysymykset, ei niitä mikään maa enää pysty ratkaisemaan omin päin, vaan kyllä tarvitaan paljon vahvempaa kansainvälistä yhteistyötä, kansainvälisiä pelisääntöjä, yhteisiä instituutioita, ja niitä meillä vain ei ole. Voi tietenkin viitata siihen, että demografia eli väestön ikärakenteen muutos, joka on erityisen nopea Suomessa, josta paljon on puhuttu, mutta on se myös yleismaailmallinen ongelma. Ja ehkä ennen kuin jättää tuo maailmantalouden, on pakko viitata siihen, että Yhdysvaltojen tilanne on todella kiinnostava ja merkittävä meidänkin kannalta. Siellä pitäisi lähimmän kuukauden puolentoista kuluessa syntyä sopu siitä, mitä tehdään sille velkakatolle. Kun Yhdysvalloissa on säädetty kongressin toimesta katto liittovaltion velanotolle, siihen kattoon on nyt törmätty. Tällä hetkellä voidaan eräin tempuin kuitenkin lainata lisää.
ilman että se katto sitoo, mutta ei voida jatkaa näin kovin pitkään. Pian on laitettava kauppa kiinni, on lopetettava palkkojen maksu viranomaisille, on lopetettava velanhoito ja paljon muuta. Eli Yhdysvalloissa on tällainen mahdollisuus ajautua jonkinasteiseen rahoitukselliseen ja taloudelliseen katastrofiin, joka epäilemättä myöskin voisi huonontaa Yhdysvaltojen liittovaltion luottokelpoisuutta markkinoilla. No, tätä nyt odotetaan, ja rahoitusmarkkinat ajattelevat, että ei ne nyt niin mahdottoman tyhmiä voi olla, etteikö ne löydä jonkunlaisen ratkaisun tähän. Tietysti Yhdysvalloissa on suuri budjettiongelma. Siellähän budjettialijäämä on suurempi kuin euroalueella keskimäärin. Mutta toisaalta Yhdysvalloilla on kyllä edellytykset ratkaista oma budjettiongelmansa. Kysymys on hyvin pitkälle poliittinen. Kysymys on siitä, että republikaanit ja demokraatit Yhdysvalloissa tänään ovat niin kaukana toisistaan. Poliittinen polarisaatio on niin kärjistynyt, että sitä tältä Suomen kaltaisesta maasta on hyvin vaikea ymmärtää, miten sellainen juopa on voinut Yhdysvaltojen syntyä. Ja sen takia on jossain määrin ennakoitmatonta, millä tavalla tuo dilemma ratkaistaan lähiviikkojen aikana, mutta jonkinlaista ratkaisua täytyy toivoa. Meidän kannalta se on haitallinen paitsi yleisen luottamuksen kannalta, myös siksi, että tuo tyriminen tuolla Atlantin toisella puolella pitää dollaria heikkona, eli euroa vahvana, mistä ei ole meille mitään hyötyä. No, Euroopan taloustilanteesta on sanottava, että kyllä se nyt edelleen on kuitenkin maailmantalouden suurin riski. Kyllä se on vaarallinen. Koko ajan on riskinä se, että ajaudutaan rahoitukselliseen tai pankkikriisiin. Se voisi johtaa lamaan. Nyt meillä on käsillä taantuma, mutta huonommaksi tilanne voisi kääntyä. Sosiaaliset ongelmat ovat kärjistymässä Etelä-Euroopassa joka päivä. Työttömyys on valtavalla tasolla, nuorisotyöttömyys yli 50%, ja poliittiset vastakkainasettelut ovat voimistuneet Etelä- ja Pohjoisen välillä. Jokaisen maan sisällä on syntynyt hyvin vahvaa Eurooppa-kritiikkiä, ja Euroopan keskuspankin asemasta käydään kipakkaa keskustelua. No, Olli Rehn tuossa vuoden vaihteessa sanoi, että tämä ongelma on nyt voitettu. Se kriisi tuli jo selätettyä, tuomiopäivän profeetat oli väärässä, euro selviää tästä, nyt alkaa paremmat ajat. Ja näin täytyy toivoa, ja siihen hän antoi kaksi hyvää syytä. Yksi on se, että meillä on nyt ehkä jossain määrin yhteinen visio siitä, millä tiellä rahaliittoa pitää kehittää, pitää luoda niin sanottu pankkiunioni. Ja toiseksi Mario Draghi, Euroopan keskuspankin pääjohtaja, on tehnyt pitkälle meneviä lupauksia siitä, että jos tarve vaatii, niin kyllä EKP laittaa itsensä likoon ja ostaa kriisimaiden valtiolainoja niin, että ei ajauduta totaaliseen umpikujaan. No, niin tai näin, niin vaaroja on kuitenkin merkittävästi, ja itse kyllä ajattelisin, että kyllä tässä lähikuukausien aikana kuitenkin tämä kriisi jälleen kerran kärjistyy. Toisaalta siksi, että Espanjassa tuotanto supistuu, työttömyys kasvaa, kiinteistöhinnat ovat laskussa, pankkien luottotappiot ovat edelleen lisääntymässä. Toisaalta siksi, että Kreikka ei tule selviämään veloistaan edes sen ratkaisun jälkeen, jota puoli vuotta sitten tehtiin. Kypros on tulossa kolkuttamassa ovelle ja tarvitsisi rahoitusta, johonkaan hyvin suurta haluttomuutta ottaen huomioon monia epäilyttäviä piirteitä, jotka liittyvät Kyproksen pankkijärjestelmän toimintaan rahanpesussa ja muualla. Pankkiunionista ei suinkaan ole sovittu. Vasta ensimmäisiä askelia on otettu. Kaikista vaikeimmat kysymykset ovat edelleen täysin sopimatta, ja kyllä niistä varmaan riitaa tulee. Kaiken kaikkiaan kyllä minusta on todennäköistä, että tämä kriisi kärjistyy uudestaan, mutta kaikille se pysyy kuitenkin hallinnassa. Kreikan mahdollinen eroaminen rahaliitosta, se nähdään vasta vuoden loppua kohti Saksan vaalien jälkeen. Meillä tulee jatkumaan tällainen muddling through, tällainen kituminen ja heikko kehitys. Ja ehkä sitten täytyy toivoa, että vuoden sisällä kuitenkin rupeaisi valoa pilkahtamaan siellä tunnelin päässä. Ja voi olla sen verran optimisti, että ajattelee, että kunhan nämä ongelmat voitetaan, niin rahaliitto voisi toimia nykyistä paremmin sillä periaatteella, että mikä ei tapa vahvistaa. Mutta vaikea nähdä mitään ruusuista lähitulevaisuutta euroalueella tai Euroopassa, koska nämä ongelmat eivät missään tapauksessa ole vielä voitettuja. Mutta jos nyt siirryn Suomeen, niin täytyy sanoa, että totta kai mitä haittaa se, että Euroopassa on taantuma. Kyllä se selittää osan siitä heikkoudesta, siitä, että Suomen vienti on kehittynyt niin surkeasti viime vuosien aikana, siitä, että me olemme edelleen huomattavasti sen tuotannon tason alapuolella, josta romahdus syksyllä 2008 alkoi. Mutta onhan meillä muitakin ongelmia. Tämä on se lyhyen tähtäimen ongelma, että Eurooppa on taantumassa. Sitten on sellainen pitkän tähtäimen ongelma, josta paljon on puhuttu, että väestön ikärakenteen muutos Suomessa on sellainen, että
että se aiheuttaa julkisen talouden kestävyysvajeen ja että se omiaan hidastamaan talouskasvua siksi, että työvoima ei kasva ja siksi, että ehkä myöskin yhteiskunnan kyky omaksua uusia teknologioita väestön ikääntyessä saattaa tulla kyseenalaistetuksi. Niin tai näin, niin ei se ainakaan ole hyvä uutinen Suomen talouskasvun kannalta pitkällä aikavälillä. Meillä ei enää ole sitä catching up, sitä perässä hiihtäjän etua, josta me monta vuosikymmentä hyödyimme. Me olemme jo tuottavuudelta maailmassa eturintamamaiden joukossa ja silloin tuottavuuden nostaminen on työläämpää. Ei ole syytä kuvitella, että meillä syntyisi jotain Nokian kaltaista ihmettä ja mitään jättidevalvaatiota ei enää voida tehdä, niin kuin 90-luvun alussa tapahtui rahaliiton jäsenenä, kun olemme. Eli nuo pitkän tähtäimen kasvunäkymät ovat aneemiset. Mutta ehkä se suurin murhe tällä hetkellä on se, että Suomen viennin pohja on pahasti murentunut viimeisen vuosikymmenen aikana. Toisaalta on kyse siitä, että tämä paperiteollisuus on näivettynyt vuosikymmenen kuluessa. Sen osuus suhteessa bruttokansantuotteeseen on alentunut useita prosenttiyksikköjä, mikä johtuu siitä, että Euroopassa, niin kuin Yhdysvalloissakin, paperin kysyntä sen kun taantuu, vähenee, ja paperin kysyntä kasvaa ainoastaan Aasiassa, eikä sinne kannata täältä paperia rahdata, joten sikäli kun nämä yritykset investoivat, niin investoivat muualle kuin Suomeen. Se on yksi pulma. Toinen pulma on tämä Nokia-vetoisen ICT-klusterin romahdus, joka ihan parissa vuodessa vähensi tuon sektorin merkitystä kokonaistuotannon kannalta useita prosenttiyksikköjä, oli aika kova isku. Ja täytyy toivoa, että käännettä parempaan on tapahtumassa, mutta ei ole kuviteltavissa, että sen enempää Nokia kuin koko sektorikaan palaisi aikaisempaan kukoistukseensa. Sen varaan ei voi laskea. Meillä on myöskin ongelmia konepajateollisuudessa, koska Suomen suuret yhtiöt, jotka enenevästi toimivat siellä kasvavien markkinoiden Aasiassa, haluavat mielellään, että alihankkijatkin ovat kykeneviä toimimaan samoilla alueilla, ja sen takia konepajateollisuudessa monella pienemmällä ja keskikokoisella yrityksellä on vaikeuksia sopeutua näihin uusiin tai muuttuneisiin vaatimuksiin. Tunnetusti telakkateollisuudessa on sielläkin omat ongelmansa, ja vaikka se kaivosala nyt sitten on jollain tavalla lupaava, niin ihan ongelmitta sielläkään ei pystytä toimimaan. Kaiken kaikkiaan voisi sanoa, että Suomeen on kohdistunut tällainen negatiivinen epäsymmetrinen shokki, käyttääkseni sellaista terminologiaa, jota käytettiin silloin, kun emuun valmistauduttiin. Ja silloin ekonomistikunnassa oltiin huolissaan kahdesta asiasta. Yksi oli se, että olisi huono asia, jos rahaliitosta tulisi liian heterogeeninen, että siellä on liian erilaisia maita. Ja niinhän sitä tuli. Alkuperäinen ajatus oli se, että se rakennettaisiin kovan ytimen ympärille, Saksa, Ranska, Benelux, niin poliittisista syistä haluttiin kuitenkin periferia mukaan, eli Italia, Espanja, Kreikka, Portugali, Irlanti, Suomi. Josta nyt ei ole aiheutunut ongelmia, mutta monista näistä maista on aiheutunut sellaisia ristipaineita, jotka tekevät yhteisen rahapolitiikan harjoittamisen erittäin vaikeaksi. Mutta se toinen on, että on hankalaa, jos rahaliitossa olevaan maahan kohdistuu ikään kuin oma häiriönsä, joka ei koske muita maita, koska silloin tämä maa tarvitsisi paremman hintakilpailukyvyn sen viennin korvaamiseksi, ja sitähän ei ole ihan helppo saada aikaan, kun se täytyy tapahtua niin sanotun sisäisen devalvaation tai palkkakustannusten sopeutumisen kautta, kun devalvaatiota ei ole enää keinoarsenaalissa. Pitkään Suomessa kehitys oli hyvin suotuisaa ja kaikki häiriöt oikeastaan olivat aika lailla symmetrisiä. Oli sitten kysymys öljyhinnasta tai finanssikriiseistä, niin ne vaikutti kielteisesti kaikkialla tai hyvin samalla tavalla kaikkiin euroalueen maihin. Mutta nyt tämä Suomen viennin mureneminen, niin täytyy sanoa, että se kohdistuu nyt meihin paljon enemmän kuin muihin maihin. Meille paperiteollisuus on tärkeää, paljon tärkeämpää kuin millekään muulle maalle euroalueella, tai paljon tärkeämpää kuin vaikkapa Ruotsille. Ja myöskin tuo Nokian ja ICT-klusterin merkitys oli meille ainutlaatuinen. Kun se on saanut näinkin vakavan kolahduksen, niin se tarkoittaa sitä, että Suomella on ongelma. Paitsi että Euroopassa on oma taantumansa, niin meillä on myöskin sen lisäksi tällainen oma ongelmansa, joka vaatisi parempaa hintakilpailukykyä, jotta uutta vientipohjaa saataisiin syntymään, joka joka tapauksessa vaatii aikaansa, eli muodostaa suuren haasteen. Ehkä tämän takia täytyy sanoa, että kyllähän meillä nyt
on yhä laajemmin tiedostettu Suomessa, että meillä on ongelmia. Niin pitkän tähtäimen julkisen talouden kestävyysvaje, siitä on paljon puhuttu, ja on kiinnitetty paljon huomiota siihen, että meillähän nyt jo on budjettivaje vuodesta toiseen, näin ei voi jatkaa loputtomiin, ja enenevästi tiedostetaan myöskin, että Suomen vienti on kehittynyt surkeasti verrattuna Ruotsiin, Saksaan ja jo jopa euroalueeseen keskimäärinkin. Ja näin hallitus kokee, että tarvitsisi tehdä jotain, jos miettii, mitä hallituksen sitten mahdollisesti pitäisi tehdä tässä hallitusohjelman välitarkastuksessa ja kehysriihen yhteydessä, joka tilaisuus pidetään tässä helmikuun lopulla tai maaliskuun puoliväliin mennessä, niin täytyy sanoa, että olisi hyvä löytää keinoja, joilla voidaan vahvistaa kilpailukykyä, mikä tukisi uuden viennin syntymistä. Olisi hyvä tehdä toimenpiteitä, jotka pienentää budjettivajetta tai kutistaa sitä julkisen talouden pitkän tähtäimen kestävyysvajetta, joka on näköpiirissä. Ja hallitusohjelmassahan on sitouduttu siihen, että valtionvelkakehitys täytyy saada kuriin. Ja kolmanneksi olisi tietysti hyvä, jos pystyttäisiin tekemään sellaisia toimenpiteitä, jotka ovat ehkä lieventävät nykyistä taantumaa ja jotka mielletään poliittisesti tasapainoisiksi, koska tosiasia on se, että on vaikea tehdä kipeitä talouspoliittisia toimia, jos ei kansakunta ikään kuin saa tulkita, että tässä kuitenkin toimitaan tavalla, joka on reilu, kohtelee jollain tavalla kaikkia samanlaisesti. Ja usein on vaikeaa löytää sellainen paketti, joka on tällä tavalla hyväksyttävissä myöskin AY-liikkeelle ja monille muille tahoille yhteiskunnassa. Mutta tärkeää se on, koska niin kuin Luxemburgin pääministeri kuuluisasti on sanonut, niin eli Jean-Claude Juncker, ja tämä sitaatti on hyvin usein käytetty, eli että kyllähän me tarkoittaa poliitikkoja, tiedämme mitä pitäisi tehdä, mutta kun emme tiedä, miten tulisimme uudelleen valituiksi, jos teemme sen. Ja kyllä tämä tietysti on demokratiassa jokaisen hallituksen haasteena, että harva poliitikko on valmis tekemään tieten tahtoon sellaisia toimenpiteitä, joiden takia kansalaiset sen tuomitsevat seuraavassa vaalissa. Ja valittain täytyy sanoa, että kansalaisten valistuneisuuden taso ehkä ei aina ole sellainen, että ne hyvin ymmärtävät sen, että hallituksen on pakko tehdä myöskin kipeitä ja epäsuosittuja toimenpiteitä. Mutta jos näistä toimenpiteistä jotain sanoisi, sen mitättömän ajan puitteissa, jota minulla on, niin sanoisin, että kyllähän hallitus on tehnyt erilaisia toimenpiteitä, joilla pyritään edistämään uuden viennin syntymistä. On tehty verokevennyksiä bisnesenkeleille, on otettu käyttöön T&K-vähennys, on lisätty poisto-oikeuksia ja tuosta Pekka Alapietilän tuoreesta ICT-selvityksestä tulee lisää ehdotuksia. Nämä on kuitenkin kaikki yksittäisiä, merkitykseltään rajallisia. Voisi ehkä sanoa, että olisi harkittava myöskin sitä, että Suomen yhtiöverokantaa tulisi alentaa Ruotsin tasolle. Minusta ei ole hyvä tilanne se, että meillä yhtiöverokanta on korkeampi kuin mitä se tulee olemaan tai mitä se tällä hetkellä on Ruotsissa. Mutta se ei liene helposti sovittava. Toinen asia on se, että kyllä me nyt totta kai tarvitaan jotain sinne päin kuin nollaratkaisu tai hyvin maltillinen ratkaisu, mutta sen tukemiseksi olisi hyvä, jos hallitus voisi harkita ainakin kohtuullisten inflaatiotarkistusten tekemistä ansiotuloverotukseen. Se helpottaisi sitten jonkinlaista ostovoiman säilyttämistä. Itse en lähtisi kovin brutaalille menoleikkauslinjalle tai veronkiristyslinjalle, koska suhdannetilanne edelleen on sen verran heikko, että tämä talous se taantuisi yhä voimakkaammin ja työttömyys siitä lisääntyisi. Ei Suomi ole kuitenkaan jäniksen selässä. Suomella on edelleen sen verran hyvä lähtökohtatilanne, että jos me vain pystymme tekemään uskottavan talouspoliittisen ohjelman, niin ei tarvitse tehdä paniikkiratkaisuja. Jos verotusta pitää kiristää, mitä pitää totta kai harkita, niin minun suosikkini olisi luopuminen ruoan alennetusta arvonlisäverokannasta tässä maassa, jossa ylipainoisuus on suurempi ongelma kuin melkein missään muualla Euroopassa, pois lukien Englanti. Niin ei ole mitään syytä minusta subventoida liikasyöntiä. Tämä on ehkä vähän brutaalisti sanottu. Mä ymmärrän hyvin, että sosiaalista syistä kannetaan huolta lapsiperheiden mahdollisuudesta ruokkia lapsia hyvin, mutta minusta on tehokkaampia keinoja kohdentaa tukea sinne, mistä sitä tarvitaan, kuin yleinen ruoan arvonlisäverokannan alentaminen. Minusta pitäisi pidentää työuria ja se voisi tarkoittaa sitä, että siirretään painopistettä opintotuesta opintolainoihin, ehdotus, joka on tehty monta kertaa ja jonka opiskelijajärjestöt aina tyrmää yhtä päättäväisesti ja ei se puolueidenkaan keskuudessa saa suosiota, mutta Suomessa on pidemmät opiskeluajat kuin missään maailmassa, pois lukien Ruotsissa ja kyllä niitä soisi pyrkiä jonkin verran nopeuttamaan. Mä olisin valmis myöskin käymään keskustelua kotihoidon tuesta ja sen rajoittamisesta ja myöskin isien pakottamisesta hyödyntämästä suuremmassa määrin niin sukupuolten välisen tasapuolisuuden nimissä kuin
lisätäkseni työvoiman tarjontaa pidemmällä aikavälillä. On muita kysymyksiä, osa-aikaeläkkeet, sapattivapaat, jossa voisi ehdottaa ikäviä ratkaisuja, jotka kuitenkin olisivat pitkän tähtäimen kehityksen kannalta ehkä suositeltavia. Ja loppujen lopuksi on tietysti tuo ainainen keskustelu eläkejärjestelmän ikärajoista, keskustelu, joka ei tule loppumaan ennen kuin ne päätöksiä joskus kyetään tekemään. Niiden ei tarvitse astua voimaan nopeasti, mutta niitä koskevia linjauksia, niistä olisi syytä sopia. On muitakin asioita, positiivisempia. Suomessa on lukemattomia kouluja, sairaaloita, vanhusten kotia, jotka kärsivät homevaurioista. Niitä pitäisi korjata nyt, huonoina aikoina. Korjausrakentaminen on järkevää, lisää työllisyyttä. Se ei lisää julkisen talouden kestävyysvajetta. Joskus nuo korjaustyöt on kuitenkin tehtävä. Ne on halvempia, kustannukseltaan edullisempia, jos ne tehdään pikemmin, jos ne tehdään taantuman aikana, kuin siirtämällä niitä myöhemmäksi. Voidaan harkita muitakin toimenpiteitä, jotta saadaan tasapainon kokonaisuus, mutta luulen, että minun ei kannata enää siihen syventyä. Sanoisin vain, että ei pidä kuvitella, että on mitään sellaista toimenpidettä tai kokonaisuuttakaan, jolla voidaan polkea Suomi hyvin nopeasti kasvuun, mutta siitä huolimatta olisi erittäin tärkeää, että hallitus pystyisi sellaiseen kokonaisuuteen, joka osoittaa päätöksentekokykyä ja antaisi aihetta uskoa, että ajan myötä kuitenkin Suomi saadaan paremmalle tolalle. Ja optimismihan meillä sinänsä voisi olla hyvinkin paljon aihetta, koska tilannehan on se, että meillä Suomessa nämä perusinstituutiot on hyvässä kunnossa. Meillä ei ole korruptiota, meillä on maailman paras koulujärjestelmä, meillä on tätä digitaalista osaamista, meillä softatuotanto kasvaa joka vuosi aikalailla reippaasti ja meillä on paljon muuta lupaavaa. Meillä on nuoria, jotka tekee startup-toimintaa ja meillä on, voisi sanoa myöskin, että kun Ruotsi ja Tanska pärjäävät erinomaisen hyvin, miksi me emme pärjäisi? Meillä on samat hyvät lähtökohdat. Ehkä meillä on sellainen yksi ongelma, ja siihen mä lopetan, joka edelleen on se, että meillä ei ole riittävästi sellaista rohkeutta ja mielikuvitusta ja tekemisen innostusta. Mä sanoisin, että ilmapiiri vaikuttaa olevan myönteisempi joissakin muissa yhteiskunnissa. Olisiko niin, että meitä edelleen vaivaa jonkinlainen vähän heikko sellainen itsetunto, josta monasti on suomalaisia kyllä syyttänyt. Ei sitä kyllä oikein näe nuorison keskuudessa, mutta kyllä sitä kuitenkin törmää silloin tällöin. Ja mulle jäi mieleen sellainen sitaatti, kun kirjailija Kjell Westö kävi muistaakseni Jorma Ollilan ja Martti Ahtisaaren kanssa keskustelua tuolla Porin areenassa siitä Suomi-brändistä, Suomen imagosta, mikä meitä mahdollisesti vaivaa. Ja Kjell Westö sitten veti yhteen sen oman näkemyksensä lopussa sanomalla, että me suomalaiset ajattelemme aivan liian usein, että sä et ole mitään, mutta en ole mäkään. Ja se on tietysti hyvin harmillinen asenne, ja hän vertaa sitä siihen amerikkalaisen näkemykseen, että you are brilliant, but so am I. Ja kyllä mä itse ajattelisin niin, että me voisimme hyötyä siitä, jos meillä olisi jollain tavalla avoimempi, iloisempi, innostavampi yhteiskunnallinen ilmapiiri, ei ainoastaan yhteiskunnassa kokonaisuutena, vaan toki myöskin yrityksissä, koska meillä on vahvat edellytykset. Tämä on hyvä yhteiskunta, jossa kaikki perusasiat ovat kunnossa, mutta suorituskyky ei täysin vastaa siihen, mihinkä edellytyksiä olisi. Tähän voisin lopettaa. Kiitoksia.